Morjes Antti. Morjes. Sulla on vedetty valjaat niskaa ja tandemhypylle lähdös. Mimmoiset fiilikset? Vittu mua pelottaa. Tuot varma kumminkin, että haluat lähteä. Todellakin. Kyllä. Sitten epäilystäkään. Lupaan, että tää tulee olemaan hieno kokemus. Mä uskon sen. Meillä on kone valmiina ja eiköhän lamsita koneelle. Eiköhän lähteä. Tehdään hyvä hyppy. Ikin elämässäni pelänyt näin paljon missään. Toi on ihan saatana siisti. Jep. Mä vähän höllään tuolta. Joo. Älä liikaa. Kiit. Noi, tohon käteen. Miten se on siellä? Wow! Siit suoraan. Voisitko kuvitella lähtevät toistekin? Ehdottomasti, vaikka samaan tien. Vittu, tää on hieno. Kiitos. Onhan tää ihan ok hommaa. Onneksi olkoon kuule ekasta laskuvarin hypystä. Kiitos, ja kiitos sulle. Aivan hemmetin hienoa, että lähdit. Ei kadut sekuntiakaan. Alkeiskurssi maksaa 450 ja sä oot hypännyt nyt tandemin, niin sä saat 70 alennuksen, eli 380. Siihen hintaa kaksi hyppyä sisältyy ja sen jälkeen 30 palttiarallaan hyppy. No sehän on sitten sen jälkeen ihan ilmasta. No. Se on 30 kerta. Kyllä siittäkin tietty, kun vaikka 200 hyppyä hyppäät kesää, niin no kyllä, joo, sit se kyllä se siitä alkaa tuntumaan, mutta toi. Jep, kannattaa lähteä ehdottomasti kurssille. Ehdottomasti ja kaikki, suosittelen kaikille. Kiitos vielä. Ei mitään, tuu säkin. Kaadaan Porin matkaan.